perifeerisen eli ääreislaskimon kanylointi neksiva. Perifeerisen laskimokanylin laitossa tarvittavat välineet asetetaan desinfioidun käsin puhdistetulle toimenpidepöydälle. Perifeerisen laskimon kanyloinnissa tarvittavat välineet staasi, käyttövalmis keittosuola 0,9 prosenttia sisältävä huuhteluruisku, neksiva, laskimokanylin kiinnitysteippi, käsien desinfektioaine, te astia, taitoksia, ihonpuhdistuslappu, tehdaspuhtaat suojakäsineet. Ennen toimenpidettä esittele itsesi ja varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä. Desinfioi kädet. Aseta staasi potilaan käteen. Etsi kanyloitava suoni palpoimalla. Puhdista pistokohta alkoholitaitoksella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat suojakäsineet. Avaa kanylin suojus. Löysä kanylin neulaa vetämällä sitä varovasti ulospäin ja sitten takaisin samaan kohtaan. Ota kanylistä kolmisormiote. Varmista, että kanylin neulaukko on ylöspäin. Kiristä potilaan ihoa Pistä kanyyli laskimoon noin 30 asteen kulmassa. Työnnä kanyyliä varovasti eteenpäin, kunnes indikaatiokammion tulee verta. Vedä neulaa ulospäin ja vie samalla loput kanyylistä laskimoon. Vapauta taasi. Vedä neula kokonaan pois ja laita se suoraan sarmaisjäteastiaan. Odota, että letkusto on täyttynyt kokonaan verellä ja sulje sitten kolmitiehanan sulkija. Yhdistä kanyylin valmiiksi täytetty letkullinen kolmitiehana, jossa on kiinni fysiologista keittosuolaa sisältävä ruisku. Avaa kolmitiehanan suljin ja huuhtele kanyli. Näin varmistat kanyylin toimivuuden. Sulje kolmitiehanan suljen. Poista huuhteluruisku kolmitiehanasta niin, että venttilitulppa jää hanan suuaukkoon. Kiinnitä kanyyli kalvollisella kiinnitysteipillä siten, että pistopaikka jää näkyviin. Kiinnitä kolmitiehana ihoteipillä potilaan käteen. Kirja perifeerisen laskimokanyylin koko, paikka ja asettamisen ajankohta.